nolla peli. Come on, boy. Päivä ja rouvasta. 3 pistettä. Täysiä lähdetään pelaamaan. Pelataan kovaa tänään. Kuis sanot, pitää ottaa kortteita. No äitille terveisiä. Onko näin? Onko jotain muuta siellä? Päivän lammat tulee olemaan tänään vihujengi. Tietenkin on kenttä vihreä. Ja, palloveikot Kokkola. Ai hävitä mukana Tokkopa. 1930 verkko heilu johdossa olla. Pallo pyöre mut jalassa pysy. Syöttö haltu vastu syytyy. Katsoma huutama sylää hylly. 3 pistettä vähempää tyydy. Vihreä kenttä, vihreä sukka, vihreä sydän, vihreä tukka, vihreä sielu, vihreät sortti. Tuomari nostava vihreätä kortti. Mitäpä meinasin nyt sit tehdä? Tulla ja pistetään läkistä sisään. Koko keskuskenttä repee. Se osin aletaan tuulettelee. Ja kaikki huutaa. Oomme KPV, vihreä KPV. Ja pidämme yhtä KPV. Tietenkin on voittoja meillä. Vihreä KPV. Me nousemme tästä KPV. Tietenkin. Läppi käy! Aivan helvetin. Laita pipolla täs pelipäivä. No, meidän peli. Lähtikää liikkeelle. Lähdennä kun vihreät sydämet vuorossa huta. Jos et oo kokenut tuu peli mukaan. Yhtä perhettä ei jää ulos kukaan. Rakkaudesta lajiin veli mä lupaan. Rakkaudesta lajiin KPV futaa. Vihreä paita päälle Hulk. Vihreä sydän voitossa kiinni. Yhtenä rintamana loput. Kokkolassa peli halussa siis. Katsomosta katsottuna. Kentällähän on montakin liittyy. Kaudelta pistet laskettuna. Veikkaus liiga paikasta kiinni. Ja kaikki